on sitten Pantheon ja tuossa roikkuu tommonen mollukka. Täältä. Taistava huoltomies. Katosta. Tää todistaa, että maa liikkuu. No nyt siihen tuli joku rahikainen ropeltaan Se siirtää. No niin, siinä meni koko tieteellinen fakta ihan reisille. Ihme touhua. Se on tuossa 700 vuotta killunut ja nyt tuo pappa kävi veivaamassa sitä.